Morjesta vaan täältä Natun Games ja RC-kanavalta. Ajattelin ottaa nyt tähän tämmöisen traileri-homman tälle kanavalle, koska mä haluaisin kysyä muilta ihmisiltä tähän mielipiteitä, että pitäisikö meidän ottaa seuraava tämmöinen pelisarja tästä niin kutsutusta Enshrouded-pelistä, joka vaikuttaa kyllä mun mielestä ainakin erittäin mielenkiintoiselle. Pikaisesti voitaisiin katsoa tässä kohtaa tämä kyseinen traileri tästä pelistä ja vähän kommentoida siinä samalla siitä. From the darkness. Awaken. Let the fire in your veins guide you. For you shall have nothing else to survive. No food. En tiedä, mun mielestä tää näyttää kyllä hirmu hyvältä. Tulee jotenkin semmonen niin kuin Fable-pelityyli tästä jotenkin mieleen. Vähän semmonen niin kuin muistaakseni Fableita edettiin sanoa semmoiseksi vähän niin kuin satupeli. Jotenkin tästä tulee vähän semmonen samanlainen fiilis tästä kanssa mieleen. Master the staff. The bow. The shield. And the blade. For in the fog, weakness is a feast for the mighty. Tämä on vissi ihan älyttömän laaja tämä peli tässä. Ja tämä on minusta hieno systeemi tässä. Tästä tulee taas sitä mieleen tämä niin kuin Fortnite, että tuossa pystyy sitten myös niin kuin rakentamaan ja muokkaamaan tuota maailmaa. Ja tämä varsinkin justiin tässä, kun pystyy rakentamaan näitä taloja itselleen ja muokkaamaan. Ja there are others waiting for you to raise a village. Or a kingdom. Craft arms worthy of legend. And ignite your skills. Flameborn. Call upon your allies and together take back your realm. Semmonen. Siltä varalta, että jos ette ole kyseistä peliä, pelin traileria aikaisemmin nähnyt, niin miltä vaikuttaa? Mä tykkään kyllä. Tää olisi semmonen, mikä mun niin kuin tekisi mieli ottaa nyt sitten tälle kanavalle tämmöiseksi niin kuin toiseksi pelisarjaksi. Että kun tällä hetkellä mulla on toi Farming Simulaattori menossa, niin tää voisi olla ihan mukava semmonen. Jos tuosta kokeilisi kans tehdä sitten ihan semmoisen soittolistan, niin 24. päivä 1.1.2024 tän pitäisi ilmestyä. Ja tarkoitus olisi kyllä vähän, että mä vähän ottaisin tämän sitten tuohon kanavalle, omalle kanavalle mukaan, mutta saa kommentoida, mitä mieltä ootte. Näyttääkö hyvälle? Onko ihan susisurkee? Kertokaa, kommentoikaa. Ei mulla tässä nyt sen kummempia sitten. Hei hei!